Huomenta, aurinko paistaa. Hitsi kun olisi jotain, nyt kun aurinko paistaa noin voimakkaasti tuo parvekkeella, niin kyllä voisi olla jotain auringolla varustettuja laitteita, jotka akut latautuisi, sieltä jotain akkuja, mitä mä lataisin tuolla auringon voimalla nytten. Jos olisi joku aurinkokenno tai joku aurinkopaneeli, joka niin kuin keräisi sitä auringon valoa tuolta parvekkeelta nyt talteen, niin sitä voisi hyödyntää tuota auringon valoa, kun se voi voimakkaasti paistaa täällä. Täällä paistaa toi aurinko, niin sen voisi ottaa talteen ton auringon säteen. Energian voisi ottaa talteen. Niin pitäisi järjestää tuonne parvekkeelle joku semmonen juttu, mikä ottaisi sitä energiaa talteen ja sitten sitä voisi käyttää. Niin kuin isoihin akkuihin tai jonkin tällaisiin. Niin man kautta sitä pitäisi ottaa talteen tuon auringon valoa jollakin systeemillä, kun se noin voimakkaasti paistaa. Joo, mennään kattoon, saadaanko me kohta kahvia. Kyllähän täällä kahvia ihan just saa. Ennen kuin me otamme kahvin, niin me käydään täällä tekemässä yksi juttu. Ennen kuin kahvia otamme, nautimme kahvista, niin täytyy täällä tehdä yksi juttu. Mulla on kumihanskat sitä varten. Ja tämmöinen. Niin tiedätte, mitä täällä kohta tapahtuu. Te saatte olla siinä. Noin. Kattelette siitä, mitä tapahtuu. Mene hetki, sori kun kestää, kun nämä kumihanskat ei tule luikauksella käsille. Täytyy laittaa luikauksella kumihanskat käsille. Noin. Sitten avaamme ton. Revimme ton tuosta hemmettiin. Näin. Ja katsomme. Noi, sinne tuli uusi puhdas. Nyt tää pitää putsata tästä vähän sen tällä. Näin. Tässä on vanha. Tosta noin. Ja tosta noin. Se on siellä. Se on siinä. Se homma on siinä. Se homma on siinä sitten. No niin, se homma on nyt siinä ja sitten. Nyt sitten kahville. Nyt sitten kahville, se homma on siinä, ei muuta kuin kahville. Nyt se pitäisi olla semmonen, että nyt se pitäisi olla semmonen toi juttu, kun käy pesulla, niin vesi ei tule tohon. Vesi ei tohon sitten virraa ollenkaan. Nyt ei pitäisi pöntölle virrata vesi. Nyt ei vesi, veren ei pitäisi pöntölle virrata, kun käydään pöntöllä.
Ei kun on pöntöllä tai on, kun käy pesulla, ei olla pöntöllä vaan pesulla, niin se ei ole märkä toi pöntön, se pehmuste siitä. Pöntön alla, ei kun pöntön siinä istui jalkojen alla olevalla kohdassa, niin ei ole sitten se, kun siinä on kans semmonen, missä on noi, oi. Ja tää tapahtuu. Niin, missä on sitten kans noi tiikerit. Kiitos vaan lahjoittaneille tosta, että on se mukava istua pöntöllä, kun on puhdas. On pehmeä alusta, ettei kylmällä betonilla jalkoja pitäisi siinä, kun siitä tulee kylmää, kun sä istut pöntöllä, niin se on niin kylmää jaloisella, pitää jotkut sukat jalassa, jos sä siinä pöntöllä sitten olet. Ja se on mukava, kun siinä on sellainen lämmikepehmuste, joka lämmittää mukavasti jalkoja, kun ei ole lattialämmitystä, semmoinen saisi olla. Lattialämmitys saisi olla, mutta se vie sähköä siihen malliin, että sellaiseen ei ole varaa, tai ei ole, sitä ei ole rakennettu, ei semmoiseen sitä, kun ei ole rakennettu, niin ei semmoiseen voi olla varaakaan, jos se ei ole rakennettukaan. Se pitää rakentaa, mutta kun ei tietyissä vanhoissa taloissa ei sellaisia rakenneta mitään lattialämmityksiä. Se on niin kuin rahallisten ihmisten on niin kuin se, että niillä on varaa hommata lattialämmitykset, jotka rakentaa. Mutta ne, jotka on vuokralla, niin ei ne voi valita sellaisia, että mä haluan sellaisen asunnon, missä on lattialämmitykset ja saunat ja kaikki mukavuudet. Kun ei semmoisia voi itselle vaan ottaa. Että joo, mä otan sellaisen. Ne ei niitä vaan oteta. Sä vaan menet semmoiseen, mikä on vapaana. Mutta ei semmoisiin, ja sit jos on lattialämmitykset ja sun muut, niin se tuo heti hintaa vuokrassa. Jos ollaan vuokralla, niin se on heti hinnakkaampi. Mutta ei nyt siitä sen enempää, nyt saatiin se vaihdettua se lattiakaivoon, se sinituote, joka on loistava. Joka saatiin sinne laitettua, joka on justiin passeli siihen nyt, että se toimii. Eläketurvakeskus. Mikäs tää tämmönen on? Katsotaan tätä yhtä lappua tästä vielä. Mä otan ton kahvin tosta nyt ennen kuin mä rupeen mitään lappuja katteleen. Niin otan tota. Kahvin tästä sitten. Tää on vähän hankalaa yhdellä kädellä tää homma suottaa, mutta suoritetaan nyt kuitenkin. No ei tuo paljon mitään kahvia. Kahvit oli aika lopussa, kun tota VT:n kanssa kahvia hörpittiin, niin kahvit oli aika lopussa. Näin, mä nostan nää kahvit tänne. Ei kun nää Coca-Colat mä nostan tänne lattian suuntaan. En oo juonut Coca-Colaa, enkä nyt taida juodakaan. Mä tossa eilen mietin, että yöllä tuli mieleen unessakin, tai muutenkin tuli mieleen yön aikana, että minä vähäksi aikaa lopetan limujen juonnin. Sokeristen limujen juonti lopetetaan hetkeksi, minä lopetan vähäksi aikaa. Eli että eilen, että kun mä vielä eilen juon jaffalimpparia vielä eilen, niin mä päätin jo eilen, että se on viimeinen vähäksi aikaa. Noitten limujen juonti jää vähäksi aikaa. Mun piti sanoa sitten jo eilen videolla, että nyt loppuu vähäksi aikaa. Limujen juonti jää vähäksi aikaa. Että limujen juonti jää vähäksi aikaa sitten. Jätetään limujen juonti pois. Keskitytään vain veden juontiin ja vissyveden juontiin. Näin se menee.
Näin. Ja yksi maitopurkkikin loppu eilen meikäläiseltä. Loppu maitopurkkikin eilen. Minä ottaas nyt hetki, kun kestää, kun mä en saa tätä heti. Sori kun kestää, sori nyt vaan kun kestää. Hitto kun tää on tämmönen pirun tää. Pirun tää on tällainen tää kirjekuori. Tänne ei saa mitään työkaluja väliä, että saa kirjekuori auki. Näin. Nyt. Sori kun se kestää niin pirusti, kun ei tota kirjekuori aukasin tässä tohon kirjekuoren väliin millään. Se on niin pirun paha toi kirjekuori, kun ei sinne saa millään. Yrität takkuilet. Noniin. Noniin. Nyt sitten kahvin juontiin. Noniin. Ai, että on hyvää. On hyvää kahvia. Noniin, laitetaan teidät nyt taas siihen katteleen. Niin tästä katselemaan. Tästä katselemaan näin. Nyt sitten katsellaan tämä kirje. Saa lukea videolla. Hei, niillä on 22. Mitä lempäälään kuuluu? Hyvää kuuluu. En ymmärrä, että miksi lopetit alkoholin juomisen kokonaan, kun vielä joit alkoholia niin, että niin olit paljon iloisempi ja tyytyväisempi elämääsi. Alkoholin juonti ei ole hyvästä. Ja meikäläiselle tuli mitta täyteen, tai sanotaan näin, että miksi alkoholin juonti mitta täyteen. Näin se oli. Se tuli täyteen, se alkoholin juonti mitta, alkoholin juonti tuli täyteen. Että jos mä näin. Ja jos mä joisin alkoholia, niin en minä olisi käynyt pyöräilemässä Tampereelta Hämeenlinnaan, en olisi pyöräillyt enkä takaisin, enkä olisi pyöräillyt sitä Tampereen niinku sitä Särkänniemen ja Tampereen välistä tunneli juttua, missä että mä oon tehnyt videon, että nyt mennään tunneliin, niin sitäkään en olisi pyöräillyt, jos minä joisin kaljaa tai viinaa, niin en pyöräilisi sitä. Kaikkea tällaista huikeeta mä oon pystynyt tekemään alkoholin lopettamisen jälkeen. Pyöräilee huikeesti Tampereelta Hämeenlinnaan ja sieltä takaisin, pyöräileen tunneliin, tekeen tunnelivideot, mikä oli huikeeta, tällaisia, ja pyöräileen, niin en mä olisi näitä tehnyt kaljan voimin. Mä vaan joisin kaljaa. Mä en tekisi mitään muuta kuin joisin kaljaa. Ja olisin vaan, että kaljaa ja viinaa. Niin mä en mitään muuta tekiskään. Niin onneksi on loppu. Niin se on näin. Onneksi on loppu. Päässyt tekemään kaikkia huikeita ja muutenkin mä oon pystynyt pyöräilemään huikeasti. Näin. Jos sinä joit ystäviesi kanssa ja kävit kotosi ulkopuolella baareissa tutustumassa uusiin ihmisiin. En mä käynyt tutustumassa uusiin ihmisiin. Kun joit alkoholia, niin vaikutit aidosti onnelliselta. No en mä nyt tiedä, vaikutinko onnelliselta, mutta se niin kuin alkoholin käyttö, niin kuin kaljan ja alkoholin käyttö oli sen takia, kun ei ollut muuta tekemistä. Mulla ei ollut muuta tekemistä kuin juoda kaljaa ja viinaa. Se alkoholin käyttö meikäläisellä oli sen takia, kun ei päässyt töihin ja turhautui työnhakuun. Mä turhauduin työnhakuun, kun sanottiin, että sun taidot ei riitä. Tekee hitsauksia ja metallitöitä. Niin mulla meni hermot siihen.
kun olin valmistunut ammattikoulusta ja olin käynyt armeijan, enkä ollut paljon tehnyt mitään. Sitten kun mä yritin mennä käymään aikuispuolella hitsaamassa, yrittämässä vähän niin kuin lisäkoulutusta hitsaukseen ja metallihommiin. Ja sitten kun mä menen hakeen töitä ja sitten kun mennään näyttämään työnäyte ja työnantaja siellä työnä, kun mennään tekemään työnäyte, että päästäänkö töihin, niin nyt tää heti, että sinun taitosi ei riitä. Mene jatkamaan, mene hitsausharjoituksia tekemään. Mä menin tekemään niin perkeleesti. Ja sitten kun meni hermo, kun ei tässä tule mitään, niin meni hermot. Niin mä rupesin juomaan sen takia, kun meni hermot. Se on se syy. Hermot meni. Näin. No nyt se on loppu. Onneksi se on loppu. Heti kun lopetit alkoholin juomisen, niin olet selvästi muuttunut vihaisemmaksi ja surumieliseksi. En ole. Mä oon tehnyt niitä huikeita asioita. Olen, niin kuin mä sanoinkin, olen pyöräillyt Tampereelta Hämeenlinnaan ja takaisin. Sitten olen pyöräillyt Tampereen sen kuuluisan tunnelin. Sitten mä oon tehnyt kaikkea muutakin. Käynyt Seinäjoella jalkapallo-otteluhommissakin ja tehnyt tällaista. Ei niihin mennä, vaan kaljanvoimi. Näin. Pienikin asiat saavat sinut nyt raivostumaan videollasi. Vaikutat nyt vain valittajan kaikesta. Et tapaa tai vietä aikaa enää ystävisi kanssa, etkä poistu enää kotoasi yhtä paljon kuin silloin, kun joit alkoholiasi. Alkoholin lopettaminen kokonaan ei kokonaan teki elämäsi selvästi tylsää ja kurjaa. No ei tee. On sitä tekemistä. Näin. Jos lopetit alkoholin terveyssyistä, niin tiedät sen, että känni kerran viikossa ei tee sitä eikä tätä. Jos ei joka päivä juo, niin se ei ole silloin ok. Mutta kun meikäläinen ei juo silloin tällöin, vaan silloin kun juodaan, niin sitä juodaan silloin melkein joka päivä mä otan. Jos et pidä jonkun alkoholijuoman mausta, niin on olemassa monia alkoholijuomia. Ja pidät varmasti ainakin yhdestä niistä vuosia sitten teit testivideoita eri alkoholijuomista ja sanoit, että pidät niistä erittäin paljon. Totta kai mä pidin niistä erittäin paljon, mutta kun se tuli se stoppi, mä en ollut syönyt mitään, kun yleensä kun syö tarpeeksi tukevasti, niin et voi juoda kaljaa, kun sä oot syönyt tukevasti. Mä en ollut silloin mä en ollut syönyt mitään. Oikein mitään en ole syönyt ja kalja maistuu pahalle. Siinä on sinne pahan maku. Ja sitten kun mä kävin vielä alakerran baarissa paistamassa olutta. Ja sekin maistuu pahalle. Siinä on joku paha maku siinä alkoholijuomassa. Ja nyt siitä mä tajusin, aha, se taitaa olla nyt alkoholijuonti loppu. Tai kaljan juonti loppuu nytten. Näin. Mä en pakota itteni väkisin juomaan, kun jos se maistuu pahalle, niin se maistuu pahalle ja se loppuu silloin. Ja silloin se loppuu. That's it. Kiitos hyvästä kirjeestä, mutta näin. Kiitos vaan kirjeestä. Näin. Enkä mä oo semmonen, mä en oo koskaan ollut semmonen, että juodaan mitään saakutin kalsarikännejä. Kalsarikänneissä ei ole mitään järkeä. Semmoisessa tissuttelussa ei ole mitään järkeä, että juodaan muutama kalja. Ei siinä ole mitään järkeä. Sellaisessa saakutin tissuttelussa. Näin. Mä en ole koskaan, ei missään tommosessa pikku tissuttelussa ei ole mitään järkeä, että juodaan muutama saunakalja. Mennään saunaan ja juodaan muutama saunakalja, niin siinä ei ole mitään järkeä. Silloin kun sä otat, niin sä otat. Näin. Silloin kun otetaan, silloin otetaan ja that's it. Ei siinä ole kahta sanaa. Otat tai et. Jos otat, niin otat. Jos et ota, niin et ota. Ei siinä ole muuta sanomista. Siinä ei ole kahta sanaa. Ei siinä ole sitä, että joo, että otanpahan tosta nyt muutaman oluen. Vihaseksi vain siitä tulee, jos ottaa muutaman kaljan. Sanoinpahan tän nyt jo, että tää asia on tullut selväksi. Mutta nyt aurinko paistaa mukavasti ja mä sain sen nyt. Toivottavasti nyt se vesi ei pääse virraan pöntölle, kun käy suihkussa. Ja onneksi ei ollut kokonaan kastellut se vesi
kun mä kävin suihkussa, oli niin, en tiedä miten se pääsi virraan se vesi sinne. Ei nyt, se ei onneksi kastellut koko aluetta, kun yleensä se vesi, jos se virraa, niin se kastelee kaikki ne sieltä. No niin, tästä kamerasta sammu. Kamera sammui sen takia, kun piti jäähdyttää. Tuli kuvauskin täyteen, kun mä kuvasin videoa ja mun pitää katsoa tästä yksi juttu. Näetkö mä sen? Niin 20 minuuttia mä voin kuvata videoa tällä. Toisella mä voin kuvata 30 minuuttia, mutta tällä vaan 20 minuuttia tällä kameralla. Ja se kuvaus loppui sen takia. Jos ihmettelette, että miksi mulla on taas lippis päässä, mä otin äkkiä lippiksen. Kuvaus loppui, kun tuli täyteen toi kuvausaika ja kameraa piti jäähdyttää, kun tuli viesti, että, tai teksti, kun mä painan nappia, jäähdytä kamera, se käy vähän kuumana. Niin, me testattiin tuossa VT:n kanssa näitä lahjoituksena tulleita silmälaseja 3 vuoden takuulla Lidlistä hommattu mun mielestä. Aurora silmälasit. Tässä on vahvuus. 2,5 pistettä on toi vahvuus. 2 vahvuus, tollanen nimi. 2,5 pistettä on vahvuus. Ei toimi meikäläisen silmille eikä toiminut VT:n silmille nämä lasit. Sanottiin, että tosi huonot lasit, ei pysty kattoon. Pahoitteluni vain lahjoittaneille näistä laseista. Ei toiminut meikäläisellä noi silmälasit, kun niitä yritti kattoo. Ja sitten tässä mennään iloisiin asioihin. Mä tässä laitoin tänne jo itselleni ylös muistutuksen. Se on kuudes viidettä, kun mä tän tulosteen tein. Mä pistin vahingossa vähän väärin eilen. Nyt tulostin tän paperin. Ja tää paperin tulostus on Suomen ottelut MM-kisoissa 2023. Suomi on mukana lohkoissa A, joka ottelut pelataan Tampereen Nokia-areenassa. Leijonien otteluohjelma perjantaina 12.5. eli ensi viikon perjantaina 16.20 tulee Suomi USA. Lauantaina 13.5. 20.20 Suomi Saksa Suomi. Maanantaina 15.5. kello 20.20 Suomi Ruotsi. Keskiviikkona 17.5.2020 Suomi Ranska. Perjantaina 19.5. kello 16.20 Suomi Ukraina Suomi. Lauantaina 20.5. 16.20 Itävalta Suomi. Tiistaina 23.5.2020 Suomi Tanska. Puoliväliottelut Tampere ja Riika. Torstai 25.5. Torstai on 16.20 sitten tai kello 20.20. Välierät Tampere 27.5. niin kuin lauantaina 14.20 ja 18.20. Vitaliottelut Tampereella sunnuntaina 28.5. 15.20 tai 20.20. Otteluohjelma minulla tässä on. Tulostin itselle otteluohjelmapaperin ja voin tähän laittaa sitten. Paljon peli päättyi, kumpi voitti, paljon peli päättyi, niin mä voin tähän otteluohjelmaan laittaa sitten ne pelit. Tulostin itselle eilen ton otteluohjelman tosta. Näin. Tulipahan sekin nyt luikautettua tälle videolle, mutta auringollista. Mitäs tää nyt olkee? Auringollista. Niin auringollista sunnuntaita vaan nyt, niin nyt on sunnuntai 7. päivä, niin tietenkin. Mä olin ihan jo, että ei hetki, ei nyt ole keskiviikko vielä.
niin sunnuntai niin. Auringollista sunnuntaita vaan kaikille ja tästä se lähtee tämä. Käyntiin tämä sunnuntai sitten tästä, niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja nyt pillit pussia. Mä hörpin tässä kahvia ja laittelen videot teille jo. Heti ensimmäisenä pahoitteluni siitä, että meikäinen oli niin kävin videolla vähän kuumana, mutta kun toi on tietty asia toi, että sitä alkoholia pitäisi juoda niin, että lähtee, mutta ei siitä sen enempää keskustelua, se on loppuun käsitelty se. Nyt mennään muihin asioihin ja semmoista. Ja sitten mulla on tänään olisi pyykkipäiväkin vielä, että täytyy noita ulkoiluvaatteita pesasta ja semmoista pientä systeemiä sitten. Tälle päivälle. Joo, mutta ei tässä nyt ollut mitään ihmeempää, niin katsotaan sitten, miten tässä homma etenee, niin katsellaan sitten näkyillään. Joo, mutta oikein mukavaa tätä sunnuntaipäivää kaikille, niin nyt katsotaan sitten, mikä on sunnuntain tilanne, mutta ei muuta kuin oikein valoisaa ja mukavaa sunnuntaita ja aurinkoista sellaista. Liikkukaa ja nauttikaa oikein auringollista. Kyllä se kesä tulee, nautitaan ja taas katsellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa kaikille faneille ja kaikille muillekin sinne, että näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa sunnuntaita kaikille.